nyt pyörii. Tässä on Tommi ja mun vierellä on Leka. Zestimiehi kummatkin siksi paidassa zetanii. Makaku peta, eka viesti tulee tässä. Jokainen on lahjakas ja jossain ihan ässä. Ja katsi kässä, ettei kuka meistä on kingi. Jos frendit ei jeesa, jos ei kaikki kuulu jengiin. Ei huono svengi auta ketään, lennikin pitää. Metsis selustaa ilman perustaa, en oo mitään. Mut meillä on piano ja riimit, hienompaa tiimiä saa hakee. Melkein tulee rehuma fiilis ja makee. Tunne valtaa pääneen hyvin tarvii hakee. Jos nautit, niin näytä sen, voin antaa sulle takeet, että kaikki muuttuu paremmaksi ja ilo tarttuu. Riimu painaa paljon ja meitsi kilot karttuu. Tainu vähän varttuu, mut vanhankin voi nauraa. Ei ikä, vaan asenne ja zestin tyypit laulaa. Ja me toivotan, onnellista ja hyvää joulua. Hyvää joulua, hyvää joulua. Ja riemukasta uutta vuotta 2011. Näytä niille Lenni, miten sun pianos nyt soi. Zestimin puolesta Lenni Kalle Taipale, Tommi Lindgren ja kaikki muut zestimiläiset toivottaa hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Yeah!